hämeenlinnalaisyleisö käy kyllä niin raivona, että ei mitään rajaa, mutta rangaistus tästä Kerholle tuomitaan 53 sekuntia ennen kolmannen erän päätöstä. Jäähyaitioon lähtee Juha Kiilholma ja Jokerit pääsee kahden miehen ylivoimalla yrittämään tasoitusta. Ja varmasti on aika lisäkin tässä tulossa. Siinä sattui Rendulitsille 2 virhettä. Silloin kun Irving lähti maalista pois, hänellä oli 1-1 tuo kulmassa Teräväisen kanssa. Olisi pitänyt suojaa. Hän lähti haastaa kylmästi niin kuin rinta rintaa vasten. Menetti Teräväinen taklas hänet irti kiekosta pois ja siitä Jokerit pääsi myllyttää. Sitten hänellä oli purkupaikka tossa. Yritti vielä pientä smigua, kun olisi vaan pitänyt lyödä se tonne keskialueelle. Että pieniä juttuja ja noilla niin kuin virheillä Jokerit saa vielä mahdollisuuden. 59.03 Jokerit aika lisää ja kuunnelkaa tätä meteliä. Aikaa on Jokerilla riittävästi. Jokerien kannattajat myös laittavat kenties viimeisiä huutojaan omilleen SM-liigan aikana, ellei joku jäälle tulevasta kuusikosta nouse sankariksi. Teuvo Teräväinen, Jarkko Ruutu, Mikko Kousa, Jere Karalahti, Janne Lahti ja Ladislav Nagy ovat Jokerien 6 pelaajaa. 53 sekuntia on siis peliaikaa jäljellä. Teuvo Teräväinen, tuleva Chicagon mies, mutta vielä olisi sankaritekoja tehtävänä Jokerien puolesta. Teräväinen kyyristyy aloitukseen. Vastassa on HPK puolelta Otto Paajanen. Teräväinen ottaa aloitusvoiton. Karalahti, Kousa tulittaa, Ruutu yrittää jatkaa. HPK kiekkoon, Vänttinen. Tyhjä maali ammottaa, mutta Karalahti keskialueella kiekkoon. Karalahti pistää päätyyn. Kousa, Ruutu ei saa pidettyä, näin irtautuu Tuomas Vänttinen. Vänttinen tulee, tyhjä maali odottaa, mutta Vänttinen pistää kiekon maalin ohi. 30 sekuntia aikaa. Jokeri tulee, HPK:ta jää 2 pelaajaa hyökkäysalueelle liiaksi hetkeksi aikaa. Teräväinen laukoo. Paajasen purku menee toiseen päähän ja pitkään ei tietenkään tule, kun Jokerit on alivoimalla. 15 sekuntia, siis OPK on alivoimalla. Karalahti pelaa laitaan Laadelle. 10 sekuntia. Vieläkö Jokerit pystyy maalipaikan luomaan vai onko tämä tässä? Jarkko Ruutu, Karalahti ei kerkeä, HPK menee jatkoon. Taputeltu tässä liigahistoriassa. Hämeenlinnan Pallokerho puoliväli eriin. Helsingin Jokerit kesälomalle ja Helsingin Jokerit ulos SM-liigasta. Karut ylypäätös hienolle liigauralle. Tätä kelpaa tällä hetkellä kuunnella. Hämeenlinnan Pallokerho on tehnyt mahdottomasta mahdollisen. Se oli 14 pistettä pahimmillaan jopa pudotuspeliviivan alapuolella. Mutta nyt se on puolivälierän joukkue ja kohtaa puolivälierissä runkosarjan voittaja Kärpät. Hieno taru tää HPK. Kaikki on urheilussa mahdollista. Kyllähän se täytyy sanoa, että antaa Jokerille propsit siitä, että nosti tänään, tuli taistelemaan voitosta. Ei myynyt lahkaansa helposti, mutta kyllähän Kerho meni ansaitusti jatkoon. Mutta vajaan 5 miljoonan euron pelaajabudjetilla ulos kokonaan puolivälieristä, sääliplayereista ulos. Onhan tämä yksi kaikkien aikojen katastrofeista. No näin se taru loppuu tässä liigassa. Ja se on hienoa, että rahalla ei niinku kaikkea mainetta ja mammonaa saa. Tuosta jos Kerholta nostasit tänään 3 yli muiden. Marko Tuulola, Aarnio ja Vänttinen. Nämä kokeneet jätkät. Silloin kun Kerholla oli vaikeeta, ne ties miten tää vaikeet ajat pitää hoitaa. Niinku isot propsit kokemuksella. Ja fiilistelyä, jee. Ja nyt ottaa HPK omansa. Ja
niinku tähän Jokereiden historiaan semmonen negatiivinen maku kyllä, kun lähtee KHL, että semmonen niinku ei kunniakas päätös. HPK ei viime keväänä puolivälieristä eteenpäin mennyt, mutta nyt sillä on uusi tilaisuus. Se kohtaa siis runkosarjan voittaja Kärpät. Tässä yksi tämän kauden uskomattomista tarinoista, 18-vuotias Juuse Saros, nuorten maailmanmestari. Ja tarina vain jatkuu ja jatkuu. Tarina jatkuu, mutta ainahan voittava joukkue tarvii tällaisen sinne taakse. Maalivahtipeli on kuitenkin. Noin, otetaan vähän. Maalivahtipeli on kuitenkin se A ja O. Saros voitti tässäkin sarjassa Irvingin. Kyllä, näinhän se meni, että ei siinä kahta sanaa HPK:lla on tänään juhlan aika. Sillä on nyt päiviä tässä välissä aikaa jälleen ladata akkuja, mutta tämä lomarengaskierros osoitti,